keskustelin takaviikkoina siitä, ovatko VOK-polttopulloiskut terrorismia. Ja tässä yhteydessä Pekka Hetta kehotti minua varovaisuuteen. Hän sanoi minulle, että kehoitan, että nyt olet varovainen. Ja tämä on tietenkin hyvin mielenkiintoinen lausunto, koska tämän taakse voidaan maalata monenlaisia motiiveja. Voidaan esimerkiksi ajatella, että kenties Pekka Hetta vaan nyt rakastaa asiakeskustelua, jota hoidetaan ainoastaan herrasmiesmäisillä keinoilla. Ehkä hän pelkäsi, että tässä nyt sitten mennään liialliseen herjaamiseen ja muuhun loukkaavan sisällön jakamiseen, mikä sotisi sitten hänen omia arvojaan vastaan niin syvästi, että hän ei sellaiseen itse missään olosuhteissa taipuisi. Tietenkin on myös mahdollista, että tämän takana on ihan vaan se tai kolme pistettä, eli tehdään jonkin näköinen epämääräinen uhkaus ja sitten ajatellaan, että se ei olisi uhkaus sen takia, että siinä ei eksplisiittisesti kerrota asioita, mutta valitettavasti esimerkiksi Suomen laittoman uhkauksen sisältöhän nyt ei tuollaisia asioita tunne. Eli siellä on juuri se, että implisiittinen uhkaus voi olla uhkaus, jos on järkevää kokea siitä jonkinlaista uhkaa. Oman henkilökohtaisen arvioni mukaan tämä ei ollut tätä uhkausluokitelmaa missään tapauksessa, mutta toisaalta Pekka Hetan mukaan minä en ole minkäänlainen ihmistuntija ja minä en saisi siksi minkäännäköisiä arvioita esimerkiksi persujen hyvyydestä ja pahuudesta tehdä. Ja kyllähän tuossa nyt sen verran kieltämättä on sisältöä, että sillä varmasti saisi irti vähintään esitutkinnan käynnistymisen, eli kyllä me voisimme saada tälle myöskin asiantuntijalausunnon ja voisimme sitten vaikka iltapäivälehdistössä mukavasti keskustella siitä, että mikä on Suomen laittoman uhkauksen raja ja mikä ei ole. En nyt koe tätä rehellisesti sanoen tarpeellisena, sillä oikeasti tämä Hetan varoitus herätteli minua hieman moraalisesti ja eettisesti ja poliittisesti ja muutenkin näin niin kuin yksilötasolla. Katso, joskus ihmiset kehittyvät ja oppivat. Ja esimerkiksi minä olen törmännyt sellaisiin feministeihin, jotka ovat argumentaation alla sortuneet ja taipuneet vanhoista opeistaan niin, että eivät esimerkiksi enää kategorisesti pidä kaikkea pornoa vainona, vaan ovat sitten alkaneet esimerkiksi tukemaan tällaista eettisen pornon konseptia. Se, että persu oppii yhtään mitään, niin sitä ei ole vielä tullut vastaan, mutta ehkä he ovat vielä dogmaattisempia kuin feministit. Mutta se, minkä tässä todellakin haluan nostaa nyt esille, on se, että minun täytyy olla todella varovainen, että en loukkaa lukuisia perussuomalaisia fanejani. Josta päästään siihen perusteesiin, eli kun me mietitään perussuomalaista filosofiaa, niin sehän korostaa sananvapautta ja poliittista epäkorrektiutta. Ja tässä yhteydessä on tavallaan kiinnostavaa huomata se, että miten jos vastapuoli triggeröityy, niin se on vähän niin kuin voitto ja jauhotus persulle, mutta sitten toisesta päästä persujen koko historia alusta lähtien on ollut sitä, että sun edes ensitöikseen piti aikaan saada kohu siitä, että ei meitä saa kutsua persuiksi, kun se on loukkaavaa. Ja sitten se pitää saada ihan niin kuin bännityksi eduskuntakäytössä. Että no niin, nyt ei saa sanoa persu. Ja sitten meillä on, sanotaan, lehdistösensuuri harrastava Halla-aho, joka loukkaantuu lehtikuvista. Et meillä on tällaiset Jyllands-Postenin tasolle nousevat mestarin vihat siitä, että joku laittaa hänestä vähän vähemmän mairittelevan arkistokuvan lehtijuttu. Ja se on tavallaan ollut se, että mitä persut tekee. Pahastuu koko ajan. Ja se, mistä tämä johtuu, niin on tietenkin se, että perussuomalaisethan on itse asiassa tämmöinen kopiogop, eli siellä käytännössä kopipastetetaan ulkomaalaista materiaalia ja siihen liittyy tämmöinen reaktionäärinen kulttuuri. Ja se on siitä mielenkiintoinen, että sehän on elänyt tästä tyrmistymisestä ja kauhistuksesta. Ja rehellisesti sanoen, se
tyrmistyminen ja kauhistuminen on itse tarkoituksellista. Ja jos me nyt ruvetaan miettimään tätä outrage-kulttuuria, niin esimerkiksi saatanapaniikki, jossa DDT tuhosi nuorten ja lasten mielenterveyden ja johti ne saatanan palvontaa ja kansanmurhaa ja rituaaliabortteihin ja mitä kaikkea muita niillä oli siellä, niin se niin kuin osoittaa just sen, että sinuhassa ei tarvi olla mitään järkeä. Se tyrmistys riittää ja se niiden kulttuuri tavallaan on se, että sitä haetaan väkisin sitä pahastumista. Hyvänä esimerkkinä on nämä suomalaiset liikennemerkit, joiden takana ei ollut minkäännäköistä sukupuolineutraalia ideaa tai ajatusta, vaan ainoastaan muutettiin sitä, että millä tavalla ne tuotetaan ne liikennemerkit. Ja me tiedetään tämä, koska se on ihan suoraan siinä, että miksi nämä jutut on tehty. Ja siitä huolimatta niistä sukupuolineutraalista liikennemerkeistä kauhistellaan edelleen, siis niin kuin tänäkin vuonna. Että se on sellainen pysyvä sellainen kauhistuksen aihe, eli tavallaan jos mitään ei tehdä ja mitään agendaa ei ole, niin se keksitään. Samalla tavalla ne on ollut pahastuneita siitä, kun on tämä Mr. Potato Head, sitä tuotemerkistöä on laajennettu. Ja sitten siinä on se laajennuskokonaisuus on sellainen, että siinä ei sitä misteriä enää käytä, kun siellä on muunkinlaista valikoima laajeni. Mr. Potato Head ei ole lähtenyt yhtään mihinkään. Ja silti tätä myydään sensuurivainona ja muuna kauheutena ja sitä kauhistellaan niin kuin viikosta ja kuukaudesta toiseen. Ja meillä oli viime vuonna se Afrikan tähtikohu, missä käytännössä yhden nuoren opiskelijan joku lausunto siitä, että hän väitetysti, keijotetusti, mahdollisesti ehkä haluaisi, että tämä ei ole hyvä peli, että näin, niin siitä vedettiin semmoinen joku ihmeellinen puhe siihen massasensuuriin tai johonkin tämmöiseen. Eli siis, jos joku yksi tyyppi, silloin yksi tyhmä mielipide, niin se on liian monta. Tästä pitää nostaa hirveä outrage. On yksi ihminen, jolla on tuollainen kauhea mielipide, mikä on silleen se, mikä on silloin rationaalisimmilla tasoillaan toi Afrikan tähtikohu. Että viikkotolkulla jauhettiin siitä, koska yhdellä ihmisellä on joku tyhmä mielipide. Ja sit tavallaan se menee pahemmaksi, jos ne väittää, että sen takana on enemmän. Tämä kuvastaa laajemmin jotain laajempaa kokonaisuutta. Ai jaa, näin vai? No, mitenkä se todistaa sen, ja tavallaan jos näin todistaa, niin mitä vittua nämä ihmiset on valittamassa mulle siitä, että minä lietson jotain yleistä persuvihamielisyyttä liian lavealla pensselillä, kun mä nostan esiin oikeita tappouhkauksia. Että niin kuin yhdestä uhkaajasta ei voi yleistää laajemmalle, vai niinkö? Että yhdestä tyhmästä mielipiteestä ei voi laajentaa kaikki, ei vai ei. Jolloin tavallaan me huomataan se, että jos se Afrikan tähtikohu oli siitä, että tuollaisia ne libit ja liberaalit ja muut on, niin kuin, mitä vitun helvettiä? Se on vielä tyhmempi kuin se, että ne vihaa sitä, että yhdellä tyypillä on yksi tyhmä mielipide. Ne pahastuu itse tarkoituksellisesti. Ja nyt kun me kaikki tiedetään, että me ei tavallaan voida toimia oikein, eli persu pahastuu, teet sä mitä tahansa, eli ne maalaa semmoisen ihmeellisen vainoparanoijan, esimerkiksi ihan viattomaan satutuokioon halutessaan. Ja tavallaan sulla ei ole mitään muuta mahdollisuutta kuin olla tämmöisen persulaisen raivon kohde. Ja silloin se on vähän semmoinen, että jos ihmisiä pitäisi motivoida käyttäytymään jollain tavalla, niin silloin tietysti pitäisi antaa semmoinen tapa, missä kun ne käyttäytyy oikein, niin niitä kohdellaan oikein. Ja sitten kun ne käyttäytyy väärin, niin sitten niitä rangaistaan. Mut kun tämä reaktionäärisyys elää tästä pahastumisesta ja kauhistumisesta, ja jos vastapuoli ei tee mitään, niin keksitään. Niin siinä kulttuurissa tavallaan sä et voi tehdä mitään muuta kuin olla kohde näille tällaiselle näiden ihmeelliselle raivomekastelulle ja kolmen pisteen whatever it is. Ja tässä tavallaan korostui just se, että toki normaali persulainen on siitä mielenkiintoinen olento, että primääristihän he haluaisivat, että kaikki on heidän kanssaan samaa mieltä, mutta sit käytännössä, kun tätähän ei voida saada maailmassa, eli aina on erimielisyyksiä, niin käytännössä se loppu on sitten sitä, että sä oot kohden näiden erinäköisille raivouhuamisille, jossa sitten saattaa olla vaihteleva määrä murhanhimoa seassa, että sä et niinku oikein välttämättä tiedä edes, että mikä se on se murhanhimon aste milloinkin. Mutta itse mä näen, että koska oikein ei voi toimia, niin sen jälkeen sä voit toimia just niinku sua lystää. You don't have to care about it. Ne valittaa joka tapauksessa, joten niinku sä voit sit tehdä just niinku sua lystää, koska tavallaan mikään ei muutu siinä, jos sä yrität esimerkiksi käyttäytyä asiallisesti ja kohteliaasti persuja kohtaan, koska se ei muuta mitään.
ne keksii sen jonkun liikennemerkin sieltä jostain. Ne kaivaa sen vaikka väkisi. Ja koska minä olen minä, niin minä luonnollisesti haluan tehdä asiallista järkipolitiikkaa. Jos minä saan toimia sellaisella tavalla, millä minä saan toimia, ja mulla ei tavallaan ole mitään väliä siitä, että mitä vastapuoli sanoo, niin voin ruveta tekemään asiapohjaista järkipolitiikkaa. Ja meillähän on tämmöinen asiapohjainen järkipuolue, perussuomalaiset, joiden strategiat ja argumentointiratkaisut ovat täydellisiä. Niiden on oltava hyviä. Ne ovat asia- ja järkipuolue. Niiden metodiikan on siis oltava virheetöntä. Otetaan tähän nyt alkuun esimerkiksi se, että silloin kun he nostittivat sitä heidän liikehdintäänsä ylös, niin siinä oli semmoinen hyvin jännä sävy, eli siinä oli semmoinen puoli, missä ne sanoivat, ei, me emme ole rasisteja, me emme vastusta kategorisesti maahanmuuttoa, ne vastusti ainoastaan haittamaahanmuuttoa, että jos joku tulee töihin, niin siitä ei ole mitään vaivaa, ja sitten käytännössä se sitten ilmeni kuitenkin hyvin tällaisen kategorisin lausunnon, jossa ei eroteltukaan työstatusta, vaan nimenomaan etninen tausta ja kulttuuritausta, tämmöinen etno-osio. Ja sillä tavallaan vedettiin se, että no niin, että se on jonkinnäköinen epäselvästi ja paskasti määritelty rodun ja kulttuurin sekamelska, mikä on sinänsä aika hauskaa, koska Halla-ahohan tuli varsinkin uransa alkuvaiheena tunnetuksi siitä, että hän vaati aina, että vastapuoli määrittelee erityisen tarkasti, mitä he ajavat takaa. Ja tässä yhteydessä Halla-aho on ollut erittäin epäeksakti. Ja se on tarkoituksellista, koska hän ei tavallaan voi sanoa, että hän vihaa uskonnon vapautta, koska siinä on vähän semmoinen rasismin maku, mutta sitten hän ei voi kutsua rasistiksi, koska hän viittaa siihen islamilaiseen kulttuuriin ja islamismiin ja muuhun tämmöiseen. Eli tämmöinen epämääräisyys on ollut tosi itsetarkoituksellista. Ja tässä mielessä, niin no, me saadaan vähän tällaisia vivahteita siitä, että millaista tämä meidän asiallinen faktapohjainen perustelukulttuuri voisi sitten olla, ja tämä niin kuin luo alun. Ja hyvänä temppunahan oli tosiaan se, että he kutsui yleisesti poliittisessa keskustelussa esimerkiksi maahanmuuttajia semmoisilla nimillä kuin mokka, muna ja partalapsi. Ja tämä kelpasi tosiaan ihan sellaisiin, että edustajat ja korkeatasoiset poliitikot voi käyttää näitä täysin hyvällä, joten no, miksipä se ei sitten ruveta kutsumaan joka ikistä tämmöistä, sanotaan, kansallismielistä, eli persu, VKK, kaikki nämä, kaikki persujen lahjat, eli siis sekä persut että kaikki persujen lahjat, mukaan lukien siniset ja kaikki muut, eli jos esimerkiksi Turtiainen ei olisi koskaan päässyt poliittisen vallan ytimeen ilman perussuomalaisia, niin hän on sen jälkeen perussuomalaisen lahja meille, senkin jälkeen, kun hän enää perussuomalaisiin kuulu. Nämä perussuomalaisten lahjat, niin nämä kaikki voisi olla taisi haitta. Kansallismielisiä. Ja näitä haittakansallismielisiä, niin eihän me vastusteta kansallismielisyyttä tai sitä, että haluaa Suomen kansalle hyvää, me vaan vastustetaan tätä haittakansallismielisyyttä. Ja tähän liittyen meidän kaikki prosessit vaan on sitä malliin rajat kiinni, tai no siis kaikilta näiltä kansalaisuus poistaa jotain tämmöistä. Tämän täytyy olla täysin asiallista. Jos kansainväliset sopimukset estää, että ihmiseltä ei saa poistaa kansalaisuutta, niin Se autonomia ja demokratia. Ja sitten tietysti näitä voisi aina kutsua silleen, kun ne aina kutsuu niillä mokkamunilla niitä maahanmuuttajamiehiä, ja sitten jos sä olit niitä kannattava, niin sä olit matupatia. Eli siis maahan tuleva on pelkkä kyrpä, ja sitten tavallaan se on vaan sellainen makaamisen kohde, se nainen, joka haluaa, että maahan tulee maahanmuuttaja. Että se nähtiin vaan tällainen eroottiseksuaalinen kuvasto pohjalle. Mitään muuta motiivia, kuten ajatus ihmisoikeuksista ja siitä, että ihmisiä ei tuomita niiden etnisen ryhmän, vaan niiden omien henkilökohtaisten rikosten perusteella. Niin nämä ohitettiin täysin, joten miksipä sitten ei kutsuta näitä rotupuhtausmuniksi ja sitten tämmöisiksi natsien etnolapsitehtaiksi. Että jos sä oot persunainen tai muuta haittamaahanmuutto kielteistä tai haittakansallismielistä. Sitten sä oot vaan tämmönen lapsitehdas. Se onnistuu varsin hyvin nyt, varsinkin kun nämä aborttikeskustelut on nostanut esiin sen, että nämä kaverit on sitten tämmöisiä, mitä ne on. Ja samalla lailla tietysti tämän tulisi olla korkeinta politiikkaa, tätä tulisi joka päivä tuutata. Ja tässä ideana on siis se, että tämän täytyisi olla se yksi ja vain yksi aihe, josta keskusteltaisiin vuositolkulla, sanotaan vaikka 10 seuraavat vuotta. Että haittakansallismielisyys on ainut poliittinen puheaihe de facto.
Ja sitten koko ajan huudetaan, että tästä ei saa puhua, tästä ei saa puhua. Ja se, että tästä ei saa puhua, tarkoittaa sitä, että joku on erimielinen ja sanoo sen ääneen. Eli niin kauan kuin persut valittaa tai kritisoi tai argumentoi vastaan, niin niin kauan, mitä, eikö tällaistakään muka saa sanoa, että poliittinen epäkorrektius ei ole sallittua. Sitten siihen viereen voidaan laittaa sille, kaikesta täytyy voida keskustella ja vitsailla, hehehehe. Ja tietenkin tämä faktuaalisuuspuoli täytyy nostaa esiin, eli mehän tiedetään, että perussuomalaiset eli semmoisen 5-6 vuotta käytännössä yhdellä faktalla. Ne sanoit sitä tilastolliseksi totuudeksi, joka oli se, että maahanmuuttajilla on yliedustus rikostilastoissa. Ja se idea on se, että meillä tulee lisää rikollisuutta ja näin, että meidän rikollisilaisuudet nousee, kun näitä maahanmuuttajia tulee. Ja se oli se fakta. Se oli se fakta, minkä nojalla ne halusi vetää tämän asian. Ihan samalla logiikalla me voitaisiin sanoa, että hei, että perussuomalaisissa on yliedustus rikostilastoissa. Ja se vaan on nyt sillä lailla, että jos me nyt sit poistetaan niiltä Suomen kansalaisuus ja häädetään ne maasta, niin Suomen rikostilastot näyttää kauniimmalta sen jälkeen, että se nousee, se tilastollinen taso laskee ja rikollisten kokonaismäärä laskee. Ja tämä on tilastollinen fakta. Ja tavallaan, jos sä sit rupeat valittaa, että on jotenkin vainoamista tai jotain muuta, niin sit se menee siihen sananvapaussensuuristi ulinaan. Elikkä jos joku rupeisi puolustamaan persuja siltä, että nyt poistettaisiin Suomen kansalaisuus, niin tämmöinen rationaalinen järkikeskustelija sitten ilmeisesti todellakin olisi vaan silleen, että hei, älä nyt sensuroi mielipiteitä. Että täytyy nyt vaan ymmärtää, että tämä nyt, sä et vaan kestä faktoja ja kovia tosiasioita. Ja sitten jos perussuomalaiset yrittäisi tehdä jotain semmoisia lakialoitteita, joissa ne saisivat itsellensä esimerkiksi sellaisia oikeuksia, että niitä ei saisi kiusata töissä tai koulussa tai missään muussa, niin näitä myytä sensuurilainsäädäntönä. Ja mitä tämä nyt tämä vokeltamissensuuripuhe on nykyään? Niin tavallaan kun persut itse kohtaisi oman itsensä, sanotaan vaikka seuraavat, no miksei seuraavat 20 vuotta? Sen verran ne on meillekin antanut tätä niiden ihanaa rakkautta. Niin sitten sen 20 vuoden jälkeen ne, kun ainut keskusteluaihe politiikassa olisi tämä, niin ne ehkä vähän niin kuin ymmärtäisi ehkä asettua heidän kanssaan erimielisten asemaa ja ymmärtää, että minkä takia heitä kohdellaan nykyään sillä tavalla, kun heitä kohdellaan. Että Pekka Hettakin niin kuin voisi silleen katsoa peiliin ja samastua muihin ihmisiin ja yrittää kerätä sieltä sosiopaattisen sielun ytimestä sen pienen kipinän humaania ihmisyyttä. Mä tiedän, että se on perussuomalaiselle erittäin, erittäin vaikeaa, ellei mahdotonta, mutta aina kannattaa yrittää. Minä olen optimistinen, minä uskon hyvää ihmisistä. Ehkä ne rationaalisella, eettisellä keskustelulla ymmärtää, että jos te ette pikkuhiljaa korjaa, tämä ei välttämättä ole mikään naurettava vitsiskenaario. Muistakaa se, että kun aikanaan puhuttiin, että kun maahan tulee eri kulttuurisia ihmisiä, niin se rikastaa kulttuuria, koska tulee erilaisia ajatuksia. Tässähän on juuri se ajatus, että kun on erilaisia ajatuksia, jotka kilpailevat keskenään, niin sittenhän meillä on rikkaampi mielipidekirjo. Tämä on just sitä mielipiteen vapautta. Mielipiteen vapauden arvohan tulee siitä, että kun on erilaisia mielipiteitä, niin sitten on joku tämmöinen kasvanut arvo sillä maailmalla. Ja sen takia sananvapaus on arvokasta ja sen takia mielipiteen vapaus on arvokasta. Tämä on tietenkin tosi vierasta perussuomalaisille, koska esimerkiksi niiden sananvapausteoriahan perustuu siihen ideoiden kilpailuun, jossa parhaat ideat voittaa, ja siinä tavallaan se idea on juuri se, että mielipiteiden kirjo on ongelma, joka ratkaistaan keskustelulla. Eli kun lopulta kun keskustelu on käyty, niin sitten on vain yksi dominantti mielipide, joka on kaikille jaettu. Ja tavallaan se henki jossain määrin ehkä vaikeuttaa tätä keskustelua jo. Ja tämä muistuttaa kyllä monesta erittäin kauheasta. Mutta tosiaan tämä rikastaminenhan muutettiin hyvin nopeasti, hyvin tehokkaan tämän poliittisen pelin kautta pelkästään ironiseksi termiksi, eli ei ollenkaan mietitty, että onko siinä joku järki. Keskustelu asiasta ja siitä, että onko erilaisilla mielipiteillä arvoa, ohitettiin, koska se ei tavallaan sopinut siihen sananvapausjargoniinkaan. Se keskustelu ohitettiin ja mentiin suoraan sinne totalitaariseen päähän ihan vaan vetämällä semmoinen ironinen vitsi, että hei, aina kun joku maahanmuuttaja tekee rikoksen tai raiskauksen, niin se on se rikastaja. Rikastusta. No, teillä oli just semmoinen kaveri,
joka tuli patsastelemaan tuplapeukkujensa kanssa siitä, miten perussuomalaisuuksissa on herrasmiesmäisyys tehdasasetuksissa. Eli me voidaan luoda semmoinen kulttuuri, missä aina kun yksi persu jossakin tekee jonkun uhkauksen tai yksi persu tekee jossain jonkun rikoksen, niin me voidaan vetää se siihen, että no niin, se on sitä tehdasasetus herrasmiesmäisyyttä. Eli arvon persut, te ette voi vaatia meiltä minkäänlaisia hyviä käytöstapoja tai mitään muutakaan. Ihan vaan sillä perusteella, että jos niillä olisi väliä, niin teidän oma politiikka olisi viimeiset 10 vuotta näyttänyt joltain ihan muulta kuin miltä se on näyttänyt. Ja todellakaan ole mitään erityistä syytä olla teille erityisen suopea tai poliittisesti korrekti siinä keskustelukielen käytössä, mikä on. Samoin me voidaan esittää erittäin poliittisesti epäkorrekteja ajatuksia teistä ja teidän äideistänne. Ja tavallaan teillä ei ole mitään. Koska, no, jos se olisi niin erityisen laitonta, niin kyllähän teillä olisi niitä sulkia hatussa enemmän kuin mitä teillä on. Jos ne hyvät tavat kiinnostaisi ja ne jotenkin olisi osa sitä nykyaikaista keskustelukulttuuria, niin kyllähän teidän käyttäytyminen olisi ihan erilaista. Ja jos te niinku uhkaatte väkivallalla, niin hei, come on, please! Ja samalla muistutan, että itse asiassa minä, niin kuin tosi monet muutkin, ovat itse asiassa erittäin suopeita ja ystävällisiä perussuomalaisia kohtaan, jopa sillä tavalla, että voidaan sanoa, että perussuomalaiset eivät ansaitse sitä ystävällisyyttä, mitä me heille annetaan. Ja tämä ystävällisyys näkyy esimerkiksi siinä, että tässä oli takana se keskustelu siitä raiskauksen suostumuksellisuudesta ja sitten aikaisemmin oli se keskustelu siitä, että voiko aviopuolisoa raiskata. Näissähän perussuomalaiset oli hirveästi sitä, että se on... me voitaisiin tavallaan nostaa vaan semmoinen yleinen vitsailuaihe siitä, että eihän persu raiskaa, koska suostumus on hänelle vaan turhaa byrokraattista paperityötä ja niin kuin raiskauksen käsitys ei tavallaan ole enää millään tavalla mielekästä. Ei persu ei raiskaa, koska eihän omaa vaimoa voi raiskata ja muuta tällaista. Että nämä voisi olla se 98% poliittisesta keskustelusta. We could do that, että tuohon peliin pystyy kaksikin. Se, että ainoastaan te suostutte siihen ja pelaatte sen pelin mukaan, kertoo tavallaan sen, että kenties jonkun muun kannattaisi olla varovainen siinä keskustelussa ihan vaan sen takia, että kun te avaatte tien noille keinoille, niin sitä samaa tietä voi käyttää monikin. Ja tämä tavallaan näkyy jo USAssa siinä, että siellä on annettu vähän tilaa nyt virheellisesti sille niiden uskonnonvapausjutulle tai sen kristillisen höyhötyksen kohdalla. Ja me vaan odotetaan, että missä vaiheessa sieltä rupeaa tulemaan sit, sanotaanko, vääräoppista pakanamateriaalia, joka tekee täsmälleen saman, ja ne ei mahda mitään sille enää, koska korkea oikeus on jo tavallaan antanut siunauksensa. Nice.